80. Ahonen vastaa 82. Laureen vetää kakkoseksi, josko lähtee Kari sitten kolmoska. On ainakin vaihtunut. Se on 82. Tai sitten ei. Kyllä. Urmos. Kuljettaja on kärjessä, Reijo. Nyt en puhu kyllä mitään ennen kuin tulee lähemmäksi tuo koko kalusta tuolta. Kyllä se 82 on. Reijo Lauren TH. Putulasta pari vuotta harrastettu. Kakkospaikalla jatkaa Mika Manninen, Kyröseuran urheilulautoilija Mopote Fordilla. Kolmospaikalla numerolla 80. Oho! Johan oli lentoina. No tollastaka taas ennen hetken aikaa nähnyt. Nyt ois saanut kameroille. Etten sanoisi. 82. Laureen suoraan semeihin välieriin. Mikko Ahonen. Ja numerolla 83 kai lähde. Nyt kysytään kuljettajalta, mikä päivä on, mistä olet tullut.